Moi kaikille. Täällä minulla on 4 kirjaa. 1, 2, 3, 4. Ja se on Suomen Mestari. Laitetaan kirja 1. Siis minä aloitin oppia tästä kirjasta 4 vuotta sitten. Se on Suomen Mestari 1. Siellä on paljon harjoituksia. Esimerkiksi näin. Joo. Siis, seuraava kirja oli Suomen Mestari 2. Ja sitten nyt se on juuri nyt minä loppuin tästä kirjasta Suomen Mestari 3. Ja ostin viime kuukausi. Minä ostin Suomen Mestari 4. Ja minä olen nyt tosi iloinen, koska se on tosi, se on uusi kirja. Tosi uusi. Ei mitään sisällä. Ei mitään, ei vielä. Mutta se tulee kurssilla. Minä käytän tätä kirjaa. Joo, tätä kirjaa. Ja se on ensi viikolla me aloitamme Suomen Mestari 4. Siis, opin vielä suomea. Moi moi!